Kiitoksia ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. On tullut hyviä esityksiä tuossa aamupäivällä. Varsinkin oli tosi kiva kuunnella tuota tutkimusta ja hyvin monesta eri näkökulmasta. Ja kun itse näin tämän ohjelman, mikä oli saatu, saatu kasaan, niin totesinpa siinä mielessä, että WWF on saanut kyllä hienon, hienon puhujajoukon tänne. Ja kiitoksia myös mahdollisuudesta, että pääsin tänne itse kertomaan metsähoidon suosituksista. Metsähoidon suositukset on palvelukokonaisuus, mitä Tapio tuottaa maa- ja metsätalousministeriölle. Eli se on keskeinen väline siihen, että millä tavoin me ohjeistetaan ja neuvotaan meidän metsänomistajakuntaa siinä, että mitä, mitä hyvä metsähoito tänä päivänä on. Voidaan tässä vaiheessa sanoa, että metsähoiton suositukset on nykyään hyvin laaja paketti. Sieltä löytyy monenlaiseen tarpeeseen vaihtoehtoja. Ei ole vain yhtä mallia, mitä, mitä, annettaisiin tuonne metsänomistajille. Vaikka tuossa, jos Helsingin Sanomien juttua viikonloppuna katsoi, niin saattoi sellaisen kuvan saadakin, että metsähoitosuositukset ovat vain pelkkää aukkohakkuuta, mutta näin ei missään nimessä ole. Mistä me panu tätä eteenpäin? Tarkoitus oli tässä aluksi, niin muutama sana sanoo metsähoidon suosituksista ja niiden roolista tässä metsien käytön ohjauksessa ja neuvontatyössä. Sitten sen jälkeen niin nostan muutamia pointteja näistä uudistetuista suosituksista nimenomaan tähän jatkuvaan kasvatukseen liittyen. Ja muutama näkemys vielä lopuksi tähän metsien käytön monipuolistamiseen liittyen. Oli esitetty kysymyksiä, että onko Suomen metsätalous kestävää. No, kestävyys on sellainen asia, mikä me voidaan todentaa vasta jälkikäteen. Oikeastaan kun katsotaan historiaa, niin voidaan nähdä, että ollaanko toimittu kestävästi, kyllä vai ei. Mutta paras tapa niin kuin pyrkiä siihen kestävään metsätalouteen on se, että tehdään vastuullisia valintoja ja katsotaan, katsotaan niitä vaikutuksia pitkäjänteisesti. Ja Metsähän, metsähän on sellainen, että se antaa paljon anteeksi. Me ollaan tehty, tehty hyviä toimenpiteitä meidän metsissä, mutta tiedetään yhtä lailla, että virheitäkin on tehty. Äh, luonto korjaa toimenpiteitä, mutta monesti menee paljon, paljon aikaa. Toisaalta me nähdään, että niillä toimenpiteillä, mitä metsätaloudessa on tehty, niin on saavutettu paljon. Meillä on puuta, paljon meidän teollisuudelle, meillä on paljon jalostavaa puuteollisuutta ja sitä kautta hyvinvointia tälle kansakunnalle. Metsähoidon suosituksia on koottu tuota 1990-luvulta lähtien nimenomaan suosituksina. Sitä ennen nämä metsähoidon ohjeistukset oli enemmänkin normatiivisia. 80, 70, 60-luvulla niin metsähoidon ohjeistus oli, oli sinänsä tiukkaa, että Kuten tiedetään, niin metsäammattilaiskunta valvoo aika tiukastikin metsänomistajia, että kukin hoiti metsiään sillä oikealla tavalla. No siitä, on onneksi, siitä on onneksi jo aikaa ja tänä päivänä metsänomistajilla on aidosti mahdollisuuksia tehdä metsissään hyvinkin paljon erilaisia vaihtoehtoja. 2014 uudistunut metsälaki on tuonut metsänomistajille toisaalta myös paljon vastuuta. Ja koska metsälaki on nykyään hyvin salliva, se sallii monenlaista metsähoitoa, niin on hyvä, että meillä on siihen metsien käyttöön niin olemassa ohjeistuksia, minkä metsähoidon suositukset osaltaan vastaan. Ja metsähoidon suosituksiin on pyritty kokoamaan nimenomaan parhaita toimintatapoja erilaisten tavoitteiden saavuttamiseen. Ja me Tapiossa myös nähdään, että metsähoidon suositukset voi toimia tällaisena pohjana myös muille ohjeistuksille, mitä toimijat esimerkiksi itse haluaa tehdä. Ja tässä takana on yksi esimerkki siitä, WWFn omat metsänhoitoa opastavat ohjeensa ovat sellaiset, mitä Tapio on ollut myös mukana tekemässä, ja niissä on paljon samaa, mitä meidän metsähoitosuosituksissa. Toki niissä on painotus hieman toisenlainen, mikä mikä sitten kokonaisuudessa yleensä. Metsähoitosuosituksiin viitataan kansallisessa metsästrategiassa. Siellähän tavoitteena on, että metsät ovat aktiivisessa käytössä, ja sitä suosituksilla pyritään edistämään. Nimenomaan halutaan kannustaa metsänomistajia siihen, että kukin tietäisi, mitä omistaa, tuntisi omat metsänsä, ja olisi luonut sille käyttötarkoituksen. Omasta mielestäni metsänomistaminen pitäisi olla sellaista, että metsänomistaja tuntee omat metsänsä, ja hänellä on selkeä, selkeä ajatus siitä, että mitä niiltä metsiltään haluaa, ja toisaalta minkälaisen metsän haluaa jättää jälkeensä. Metsähoidon suositustyön yksi tärkeimmistä tavoitteista on ollut se, että me on haluttu rakentaa siltaa, siltaa eri toimijoiden välillä. Niin kuin tänäänkin on kuultu, niin täällä on erilaisia mielipiteitä näihin metsien käyttöön liittyen. Tästä jatkuvan kasvatuksen menetelmästä on esitetty, esitetty ajatuksia, että onko se parempi vai, vai ei. Mutta on tärkeää, että meillä on keskustelupaikkoja, missä me voidaan käydä näitä asioita lävitse. Varmastikaan yhtä totuutta ei ole, mutta tarvitaan kuitenkin sellaisia käytännön malleja tuonne käytäntöön. Siinä vaiheessa, kun metsäneuvoja tai puunostaja tai metsäpalveluiden myyjä keskustelee metsänomistajan kanssa, niin tarvitaan kuitenkin selkeitä ohjeita, jotka voidaan sitten viedä sille käytännön toteuttajalle. Hyvä esimerkki oli tässä aamupäivällä käyty keskustelu siitä, että montako puuta, montako puuta pitää metsässä olla, että se tuntuu metsältä. No sehän riippuu toki tilanteesta ja metsänomistajasta ja näin, mutta jotain lukuja täytyy tällaisenkin tilanteeseen antaa ja niitä muun mm. muassa metsähoitosuosituksessa on kuvattu. Metsä, metsähoitosuositukset on tehty metsänomistajan näkökulmasta, ei, ei teollisuuden näkökulmasta, ei palvelumyyjien näkökulmasta, vaan siitä näkökulmasta, että metsänomistaja löytää niistä omiin tavoitteisiin löytyviä vaihtoehtoja. Ja pohjana on sellaiset ratkaisut, jotka ovat kestäviä siinä toimenpidetasolla. Metsähoidon suositukset ei kuitenkaan ota kantaa siihen, että miten metsätilatasolla tasolla pitäisi metsänomistajan toimia. siitä oikeastaan tässä kalvolla vielä, vielä, lisää. Me nähdään, että tässä metsien käytön ohjauksessa on oikeastaan kolme sellaista isoa, iso kulmakiveä, josta kaikista keskeisin on toki meidän metsälainsäädäntö, joka asettaa sen, asettaa sen minimin eri toimenpiteille, että mitä metsässä saa tehdä tai mitä, mitä pitää tehdä. Ja siellä keskeisiä asioita on muun mm. muassa metsän uudistamisvelvoite, metsän käyttöilmoituksen, metsänkäyttöilmoitusvelvoite yhtenä, yhtenä esimerkkinä. Luonnonhoidon näkökulmasta kympipykäläkohteet on, on, keskeinen osa meidän lainsäädäntöä. No sen lisäksi meillä on metsäsertifiointi, siellä PEFC ja FSC-sertifiointijärjestelmät, jotka osaltaan, osaltaan tukevat tätä kokonaisuutta. Mutta sekä lainsäädäntö että sertifiointi niin ottaa kantaa vain aika pieniin asioihin. Tai yksittäisiin asioita, vaikka metsän hoidossa meillä on iso skaala eri tekijöitä, mistä pitää päättää ja ratkaista. Ja tähän tähän tota, niin suositukset tuo sitten täydennystä. Metsähoitosuosituksia on tosiaan välillä kritisoitu siitä, että ne ohjaa tietynlaiseen metsien käyttöön, mutta se ehkä viittaa enemmänkin siihen, että minkälaisia ne ohjeistukset oli aikaisemmin. Ja niin kuin totesin, niin nykypäivän suositukset lähtee siitä, että kuunnellaan metsänomistajaa ja sitä tavoitetta, että mitä hän metsiltään haluaa. Suositukset ei ota kantaa siihen, että mitä menetelmää metsänomistajan erityisesti pitäisi käyttää tai minkälainen olisi niin sanottu tavoite metsä. Vanhoissa, kenellä vanhoja metsäsuunnitelmia saattaa sieltä kansiosta tai muista löytyy, niin siellä oli kuvattu tämä, tämä ideaali metsä siitä, että minkälainen on täydellinen metsä ja kuinka sieltä pitää löytyä tiettyjä kehitysluokkia, tietyt määrät. Tällaista ei löydy metsähoitosuosituksista, vaan näkökulma on se, että metsänomistaja valitsee kunkin tilanteen mukaan sen oman, oman tavan niihin metsien hoitoon. Se, että minkälaisia metsiä me halutaan mennä Tällä maassa olevaan jatkossa ja nimenomaan jos puhutaan suuralueesta, niin sitä täytyy sitten miettiä, että minkälaisia instrumentteja siihen tarvitaan. Että onko lainsäädäntö siinä oikea ratkaisu vai, vai sertifiointi vai jo kenties joku muu. Meillä on alueelliset metsäohjelmat, jotka toisaalta tällä hetkellä tuota asiaa ajaa, mutta kuinka hyvä vaikuttavuus niillä sitten on, niin se on toinen kysymys. Muutama sana metsähoitosuositusten kehittämisestä, ja siellä tällä hetkellä meillä ihan ykkösenä on tämä metsähoidon suositusten digitalisointi, eli uusi hanke, joka on käynnistynyt kunnolla tämän vuoden alussa, ja siinä tavoitteena on, että koko metsähoitosuositus sisältö, joka nykyisellään on noin tuhannen sivua, jos se laitettaisiin yhteen kansiin, niin tullaan viemään sähköiseen muotoon, ja tavoitteena on se, että tällaisen sähköisen rajapinnan kautta niin metsäalan eri tietojärjestelmät ja sähköiset palvelut pystyy käyttämään käyttää tätä suoraan. Tämä mahdollistaa myös sen, että suositukset pystytään pitämään jatkossa entistä helpommin ajan tasalla ja päivitettävyys ja hyödynnettävyys myös tulee paranemaan. Tästä vaikka esimerkkinä se, että jos olen metsässä ja minulla on vaikka puhelin sovellus, jolla pystyy ottaa metsästä valokuvan ja siellä on sovellustuottajan tekemä ohjelma, joka analysoi kuvan perusteella, että minkälainen puusto siinä on, niin tämä palvelu voisi sitten täältä metsähoitosuositusten rajapinnan kautta hakea sen metsähoitosuosituksen nimenomaan siihen kohteeseen. Eikä sieltä palaudu vaan yksi vaihtoehto, vaan sieltä tulee todennäköisesti useampi. Siellä voi olla se perinteisempi metsän käsittelytapa, mutta siellä voi olla myös siihen jatkuvaan kasvatukseen liittyvä ohjeistus. Ylipäätänsä tämä digitalisaatio ja metsävaratiedon tarkentuminen niin tulee muuttaa ja on jo nyt muuttanut tätä meidän metsien käyttöä ja se tulee olemaan iso apu myös metsäneuvojilla ja puunnostajilla ja auttaa myös tämän jatkuvan kasvatuksen yleistymistä. Metsähoidon suosituksiin tuli lakiuudistuksen 2014 yhteydessä niin suositukset metsien jatkuvaan kasvatukseen. Tosin silloin puhuttiin erikäisrakenteesta metsän kasvatuksesta, mutta nyt kun tätä päivitystyötä on tehty, niin on päädytty, että käytetään tätä jatkuvaa kasvatusta ihan jo siitäkin syystä, että, että se on puhekieleen hyvin tarttunut ja vaikka se ehkä saattaakin antaa pikkasen virheellisen kuvan tuosta menettelystä, niin kuitenkin aika hyvin sillä ymmärretään, mitä, mistä on kysymys. Viimeisen vuoden aikana niin tätä suositusta, joka 2014 laadittiin, niin on päivitetty. On tullut kuitenkin tässä edellisen viiden vuoden aikana niin uutta tutkimustietoa, mistä tänäkin aamuna on kuultu. Ja paljon uusia kokemuksia. Tuossa muutamassa aikaisemmassa esityksessä kuultiinkin, että Menetelmän käyttö, vaikka yleisessä kuvassa sanotaan, että ei ole kasvanut, niin kuitenkin on jossain määrin kasvanut. Ja koko ajanhan meille kokemuksia karttuu ja olen itsekin ihan samaa mieltä siitä, että mitä, mitä enemmän metsänomistajat kuulee, että naapuri on tehnyt tai joku tuttu on tehnyt, niin sitä kautta menetelmät yleistyy. Eikä ole mitenkään tavatonta, että tässä metsä, metsähoitopuolella niin jokin hyvä menetelmä tai hyväksi todettu menetelmä, niin se vaan vie aikaa, että se yleistyy. Tämä uusi suositus on käytännössä hyväksytty ja me tullaan julkaisemaan se tässä ihan lähiaikoina, noin kuukauden sisällä ja siitä sitten tiedotetaan. Muutamia otteita kuitenkin siitä, että mitä on luvassa. No, näitä määritelmiä on, on täsmennetty. Kun tänäänkin on päivän aikana kuultu, niin tästä, tästä aiheesta on käytetty monen, monen monta nimitystä, mutta tämä jatkuva kasvatus on kuitenkin se, mitä nyt tässä ehkä eniten on käytetty. Peitteellinen metsätalous on kuitenkin ihan, ihan yhtä hyvä. Oikeastaan tuo Timo Pukkala aamulla näyttämä kuva niin oli, oli hyvin lähellä sitä, mikä, mikä metsähoitosuosituksessakin tämä näkemys on. Että sinänsä ne ovat ihan yhtenevät. Ää, suosituksissa niin sekä tätä poimintaa ja pienaukkohakkuu, mutta myös siemenpuuhakkuuseen perustuvaa männyn kasvatusta, niin näitä asioita on täsmennetty ja on tuotu paljon lisää tätä hyöty- ja riskinäkökohtaa jo siitäkin näkökulmasta, että on uutta tutkimustietoa kaarttunut. No, nostasin tuota viimeisestä kohdasta tämän uudenlaisen ajattelutavan, että yhä enemmän suosituksessakin ollaan menossa siihen suuntaan, että sitä metsänkäsittelyä ajatellaan dynaamisesti, eli tehdään niitä ratkaisuja sen tilanteen mukaan, sen mukaan, että mikä kulonkin on parasta. Toinen, toinen tärkeä asia on se, että pitää kuitenkin kannattavuuden näkökulmasta niin pyrkiä yhä isompiin käsittelyyksiköihin, mutta kuitenkin täsmällisempään metsän käsittelyyn, ja tässä meillä avaimena on se tarkka metsävaratieto jatkuvasta kasvatuksesta saattaa, saattaa jollekin toimijoille tulla sellainen ajatus, ajatus että se olisi tämmöistä näpertelyä ja pienialasta toimintaa, ja sitähän se ei saa olla, muuten se ei ole kannattavaa, vaan mieluummin niin, että tehdään isoja käsittelyyksiköitä, ja sitten siellä metsän sisällä toimitaan sen maaston ja puuston mukaan. No tässä Tästä uudesta suosituksesta löytyvä kuvaaja, jota on aikaisemmissakin muutamissa seminaareissa jo esitelty, osa, osa on sen saattanut jo nähdäkin, mutta mihinkaan on pyritty tätä käsitteistöä tiivistämään, tiivistämään niin, että tuota vasemmalta löytyy, löytyy tähän tasa-ikäisrakenteeseen, eli jaksolliseen metsän kasvatukseen liittyvää käsitteistöä ja sitten oikealta puolelta tätä peitteistä metsätaloutta, jossa en tehdä. Ja Niin kuin tämäkin kuva pyrkii kertomaan, niin on se, että nämä, nämä termit menevät myös limittäin toistensa, toistensa kanssa. Mutta jos tuota metsän rakennetta katsoo tuota ylhäältä, niin meillä käytännössä on löydettävissä näitä yksijaksoisia ja kaksijaksoisia metsiä ja sitten monijaksoisia, joissa voi olla eri ikä- tai kokoluokkia tai, tai tai sitten niin, että osa niistä ikäluokista tai koko luokista puuttuu. No tässä sama asiaa vielä oikeastaan uudestaan, eli suosituksen käsitteistöön, niin siellä tosiaan käsitellään tätä asiaa näin jaksollisen kasvatuksen ja jatkuvan kasvatuksen kautta. Ja tässä aikaisemmin esitettiin mielipiteitä siitä, että jatkuva kasvatus lisäisi tällaista mosaikkimaisuutta meidän metsiin. Ja siinä olen sekä samaa mieltä, mutta kuitenkin ehkä enemmän eri mieltä siinä mielessä, että jos ajatellaan meidän metsikkö, rakennetta ja metsikkokuviorakennetta, niin se on kuitenkin kohtuu pienipirteistä ja jos tuonne metsiin lähdetään kävelemään, niin kun meillä metsikkokuviot vaihtelee kuitenkin aika paljon, niin tulee vastaan sekä pienempää puustoa, isompaa puustoa, meillä on taimikoita, varttuneita metsiä, että se on oikeastaan se skaala, mikä, mikä vaikuttaa siihen, että onko meidän metsät sitten kuinka mosaikkimaisia vai ei. Että mikä skaala sitten valitaankin, niin se tuohon, tuohon vaikuttaa sellaisia hyvin laaja-alaisia yhden puulajin metsiä, niin ei meitä juurikaan, juurikaan, taida löytyä. Vaihtelevuutta kuitenkin on. No, muutamia otteita tästä uusta suosituksesta, mitä, mitä, se painottaa. No, siellä lähdetään siitä, että kasvupaikka, pääpuulaji ja toisaalta se metsän rakenne niin vaikuttaa siihen keskeisesti, että mihinkä, mihinkä toimenpiteisiin Kannattaa, kannattaa, sitten ryhtyä. Suosituksessa kuitenkin on se näkökulma, että jatkuvaa kasvatusta voidaan lähes kaikkialla kuitenkin kokeilla. Ainoana poikkeuksena on oikeastaan nämä juurikäävän pahoin saastuttamat kohteet. Niille selvästi sanotaan, että ei, ei sinne. Mutta muuten siellä ei ole erityisiä kieltoja, etteikö sitä menettelyä, menettelyä saisi, saisi kokeilla. Kuitenkin toki tuolla on nostettu tietynlaisia kohteita, kuten turvemaan metsät sellaisena, jotka ovat erityisen otollisia tämän menettelyn käyttöön. No, suosituksissa käytetään hakku, hakkuutermeinä poiminta- ja pienaukkohakkuita sekä siemen- ja ylispuuhakkuita täällä jatkuvan kasvatuksen puolella, mutta oikeastaan jos käytännön elämä ajattelee, niin keskeistä ei ole se, että mikä on menettelyn nimi, vaan se, että mitä sillä tavoitellaan, ja sekä metsänomistajan, että puunostajan, että käytännön toteuttajan, niin heillä kaikilla pitäisi olla sama mielipide siitä, että mihinkä, mihinkä, mitä siinä metsässä tavoitellaan, silloin voidaan onnistua metsähoitotoimenpiteisiin ja erityisesti tuohon taimikohoitoon liittyen, niin suosituksessa näkökanta on se, että myös jatkuvan kasvatuksen metsätaloudessa niin sitä, sitä tarvitaan. Tästä käytiin paljon keskustelua, että onko näin vai ei, mutta metsähoitokuluta ei voida jatkuvassa kasvatuksessa kokonaan välttyä. Että jos sellaista markkinoi, niin, se, on, se on ainakin omasta mielestäni virheellistä. Toki ne kustannukset on todennäköisesti alemmat kuin tällaisessa perinteisessä metsähoidossa, mutta kokonaan niistä ei pääse, pääse eroon. Monimuotoisuuden edistämisestä onkin jo tänään puhuttu, ja juuri näin, että oli oikeastaan metsänkastusmenetelmä mikä tahansa, niin automaattisesti monimuotoisuus ei tule turvattua, ellei sen eteen tehdä, tehdä suunnittelua ja toimenpiteitä. Tästä kuvasta menen oikeastaan nyt eteenpäin, että saadaan, saadaan vielä aikaa hieman säästettyä. Ää, no näkemyksiä siitä, että miten, miten metsien käyttöä sitten tulisi monipuolistaa ja miten suositukset tässä, tässä voi olla tukemassa. Ää, metsien käyttöä on, on tarpeen monipuolistaa. Siitä vallitsee aika, aika yhtenäinen mielipide, mutta niin kuin tänäänkin on nostettu, niin iso huoli on siitä, että onko osaamistaso ja asenteet sellaiset, että, että tätä, tämä pystytään toteuttaa. No, tätäkin kuulijajoukkoa, kun tänään olen kuunnellut, niin on huokunut sellainen, että tahtotilaa kyllä varmasti löytyy, ja Lapin metsätalouspäivillä tuossa alkuvuodesta, kun tämä jatkuva kasvatus oli myös paljon esillä, niin siellä, siellä myös huokui sellainen tahtotila, että kyllä, kyllä tämä osataan, että ei muuta kuin lähdetään, lähdetään kokeilemaan. Että en usko, että niin kuin asenteesta on kiinni, että enemmänkin siitä, että pitää saada niitä hyviä kokemuksia, ja puskaradio kyllä toimii tässäkin, että naapuri kun kertoo toiselle, että hyvin meni, niin sitä kautta menetelmä yleistyy. Hyviä ohjeita löytyy. Metsähoitosuosituksiin on, on nyt koottu ne viimeisimmät, viimeisimmät mitä, mitä aihepiiristä on saatu, saatu selville. Sieltä varmasti löytää sellaisia ohjeita, millä pystyy tätä menettelyä kokeilemaan, kokeilemaan ja erilaisilla kohteilla. Mutta sitten pitää muistaa, mistä tänäänkin on keskusteltu, että se metsäammattilainen, joka siinä metsänomistajan kanssa, kanssa keskustelee, niin hän on tärkeässä roolissa, että hän osaa tuoda ne vaihtoehdot aidosti neutraalilla tavalla esille ja perustelemaan ne myös toisaalta kuvaamaan ne riskit, mitä edellisessä esityksessä tuli, tuli esille. Mutta kuitenkaan sellaiseen pelotteluun ei tässä, tässä ole. Aamupäivän esityksessä nähtiin se, että kauhean isoja eroja välttämättä esimerkiksi näissä kannattavuuslaskelmissa niin eri menetelmän välillä ei ole saatu. Tuossa uudessa suosituksessa niin painotetaan, että tämä jatkuva kasvatus sopii erityisen hyvin maisemallisesti ekologisesti, vesien suurista herkkiä kohteita tai sellaisiin, mihin metsä, kohtele, missä metsän kasvatukseen ei ole kannattavaa investoida suuria summia esimerkiksi siihen metsän uudistamiseen. Tämä ei kuitenkaan nyt tarkoita sitä, että menettelyä pitäisi käyttää vain näissä kohteissa. Tässä onkin sanottu, että sopii erityisen hyvin, hyvin näihin. Mutta mitä me tässä metsien käytössä vielä, vielä tarvitaan, niin me tarvitaan enemmän tällaista tilakohtaista tavoitteiden yhteensovittamista ja kohdentamista. Jokaisella metsikkökuviolla ei kannata tavoitella kaikkia mahdollisia tavoitteita. Se on jo hyvä lähtökohta, jos metsänomistaja toteuttaa metsäsuunnittelua ja pystyy siinä yhteydessä myös kertomaan niistä toiveistaan ja siinä osaava suunnittelija pystyy sitten kohdentamaan siellä tilatasolla esimerkiksi ne suojelu- ja luonnonhoitotioimenpiteet niihin maaston kohtiin, missä se on kaikista kustannustehokkainta. Ja tähän loppuun haluan sanoa sen, että tässä metsäkeskustelussa ja myös metsäneuvonnassa, niin vähempi paino pitäisi olla siinä, että mitä menetelmiä ja mitä termejä me näissä käytetään, ja enemmän keskustella metsänomistajan kanssa siitä, että minkälaista lopputulosta hän siltä metsän käytöltä haluaa saavuttaa. Ja ammattilainen kyllä sitten keksii menetelmät siihen, että miten, miten siihen päästään. Kiitoksia. Kiitos Kalle esityksestä reunasta. Joo, kiitos Jaana Beck, Helsingin yliopiston metsätieteiden osasto ja Ilmakehätieteiden keskus. Tänään on kuultu kauniita puheita siitä, että neuvontaa tarvitaan ja metsänomistajat ei oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä, kun haluavat hakata. Mä haluaisin esittää kaikille esiintyjille kysymykset, että miten nyt aiotaan varmistaa se, että neuvontaa on tulevaisuudessa enemmän tarjolla. Me koulutetaan metsätieteiden osastolla Helsingin yliopistossa 30-50 uutta metsänhoitajaa joka vuosi ja saman verran suurin piirtein Joensuussa. Ja nyt kuitenkin sitten tämä neuvonta, jota annetaan, niin valtaosa siitä tapahtuu tietysti niiden toimesta, jotka jo ovat koulutettuja. Miten heille aiotaan tuoda tätä tietoa? Joo, Kalle vastaa. Markus nosti käden pystyyn. Haluaako joku muu tämän päivän puhujista vastata? No, aloitetaan ja Joo, voin tähän sanoa, että toki tämä niin kuin neuvonta on kaikkien yhteinen asia. Et, et, et se on tärkeää, että kaikki organisaatiot ottaa, ottaa niin kuin asian, asian omakseen ja lähtee sitä viemään eteenpäin. Mutta ehkä muutamana niin kuin pointtina voin nostaa, että tänäkin vuonna tähän aiheeseen liittyvää koulutusta on, että tosiaan Suomen Metsäkeskuksella ja Luonnonvarakeskuksella on alkamassa maastokoulutusta jatkuvaan kasvatukseen liittyen. Ja Tuossa syksyllä on tiedossa Suometsien käsittelyyn liittyvä laaja koulutuskierros, missä Metsäkeskus ja Luke ja tapioja on, ovat muun mm. muassa mukana. Kyllä tilaisuuksia on ja varmasti jatkossa tulee lisää ja toki sitten toimijat kouluttavat myös sitten itse. Joo, sitten Markus. Joo, kiitos Panu. Tuota, Innofor oltuaan ehkä 5, 6, 7 vuotta metsässä alan pioneerina tarjosi aikanaan muun muassa metsä, hallitukselle tota, ja myös eräille metsäkeskuksille mahdollisuutta yhteistyöhön koulutuskysymyksissä. Ja, tota, vastaanotto oli sellainen, että jos mä olisin ehdottanut, että hypätäänpä lentokoneesta ilman laskuvarjoa, niin se olisi varmaan ollut suurin piirtein yhtä positiivinen. Että, mutta tietysti ajat muuttuu. Ja, ja tota, talalla on nykyään muitakin yrityksiä, että, että tuota, täällä on yli 10 vuotta kokemusta tarjolla, tarjolla tota, heti kättelyssä ja, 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 muutamalta muuta firmalta varmasti yhtä paljon. Tota, isot, isot tota, metsäfirmat on myöskin tehnyt, tehnyt tota, paperiyhtiöt kaikessa hiljaisuudessa tota, niin, niin varsin laajoja kenttäkokeita. Sielläkin alkaa kyllä olla jo varsin hyvää ja kattavaa osaamista, että jos sitä koulutusta halutaan saada aikaiseksi, niin, niin tota, kyllä niin osaajia olisi jo aika, aika paljon tarjolla. Ja, tota, vielä toinen asia, että tota, mitä tulee foorumiin, jolla, joka kokoaisi sitten ihmisiä yhteen, niin on juuri perustettu tota, niin, niin Metsän jatkuvan kasvatuksen yhdistys, joka varmaan esittäytyy tässä vielä tämän iltapäivän kuluessa perusteellisemmin. Ja tämän yhdistyksen tavoitteena on olla kaikki alan alasta kiinnostuneet nimenomaan jatkuvasta kasvatuksesta, peitteellisestä metsänhoidosta kiinnostuneiden ihmisten ja tutkijoiden kokoaminen yhden Tuota, niin, niin tällaisen tuota, varjon, kattovarjon alle, jotta toivottavasti jatkossa WWF ei tarvitsisi olla ainoa, joka järjestää tämmöisiä seminaareja, eikä Luonnonsuojeluliiton, vaan olisi ihan oma yhdistys nimenomaan tätä hommaa varten. Tutkittavaahan vielä riittää. Kiitos. Sitten Jarmo ja Sampo. Joo, Stora Enso, tuota, miettii myös toimihenkilöiden koulutusta, että me varmaan näitä kokeneita henkilöitä, mitkä kerran on koulutettu, kouluttaa uudelleen. Mutta mikä oli tuossa tutkimuksessa yllättävää, niin metsäopistoista tulleet nuoret toimihenkilöt, esimerkiksi itsellä on kuusi nuorta toimihenkilöä, niin siellä on koulutusaika kevyttä ja, ja osaamista ei ole. Eli kun uusi henkilö tulee opistosta, niin se on yhtiön koulutettava. Ja tietysti jos täällä olisi oppilaitoksen edustajia siltä puolelta, niin mielelläni ku kuuntelisin, että Miten siellä koulutetaan uusia insinöörejä? Joo, täällä on Petri Ketoto, koetanperin ammattikorkeakoulusta. Joo, no sen verran oikeastaan tuohon halusinkin sanoa, että tietysti se, että meillä on tällaista tasapuolista metsien käytön neuvontaa, niin se edellyttää tietysti, että meillä on tasapuolista metsien käytön opetusta. Eli kyllä se lähtee sieltä, eli nämä tämmöiset jatkuvan kasvatuksen menetelmät, nämä pitää saada niin kuin opetuksessa, metsähoidon opetuksessa yhtä paljon huomiota. Se osaaminen pitää olla samalla tasolla kuin tasaikäis metsän kasvatuksen. No meillä on kyllä, voin sanoa, että meillä se on ollut aika pitkään jo niin kuin ihan hyvällä painotuksella omasta mielestä. Muista en osaa sanoa, mutta sen verran mä voin sanoa, että ei se ainakaan välttämättä harvesteri kuljettajakoulutuksessa ole, koska mulla on yksi, yksi, opiskelija, juurikin itse asiassa pidettiin tässä tämmöistä jatkuvan kasvatuksen kurssia tänä keväänä ja tota, tuli sitten keskustelus ilmi, että paljonko hänellä on ollut, hän oli siis aikaisemmin suorittanut harvesteri kuljettajan tutkinnon, niin paljonko heillä oli tätä asiaa ollut heidän koulutuksessa, no, että puoli päivää ja aika negatiivisessa hengessä oli asiaa käsitelty. Eli niinku se todellisuus voi kuitenkin siellä olla niinku aika kirjavaa siinä, että mikä se siellä koulutuksessa on. Ja tähän pitäisi kyllä kiinnittää varsin paljon huomiota, että sekä tämä metsähoitopuoli että sitten myös se, että tässä metsäalan koulutuksessa ylipäänsä luonnonsuojelu ja nämä muut metsän käyttömuotojen hallinta, koska kyllä se monitavoitteinen niin kuin neuvonta, sehän vaatii paljon myös tietoa tästä luonnon monimuotoisuudesta näiden eri käyttömuotojen miten niin metsähoito vaikuttaa niihin. Siinä on niin kuin aika iso kakku, itse asiassa, niin kuin uudenlaista tietotasoa, tietotaitoa, mitä tämä niin kuin edellyttää. Ja mä väitän, että useimmissa tapauksissa se ei ole vielä niin kuin tällä tavalla tasapainosta se koulutus. Meillä se kyllä on. Hmm. Kiitos, Petri. Onko Kalleille vielä kysymyksiä? tai muille puhujille. Jos ei, niin joo, tästä vielä sitten viimeinen, viimeinen tota kysymys tai kommentti. Joo, Lehmosen Joni, Jukola Industries Oystä, teollinen muotoilija ja tuotekehittäjä. Ja mä edustan oikeastaan täällä niin kuin näkökulmaa niin kuin puun jatkojalostusteollisuudesta, että me, me tuotetaan tällaista visuaalista sisä- ja ulkoverhoispaneelipintaa ja ollaan siinä niin kuin algoritmiajan ajan uran uurta ja markkinoilla. Ja, ja tota, koska meillä on tällainen visuaalinen tuote, niin, niin me ollaan kanssa käymisessä loppuasiakkaiden kanssa niin arkkitehtipuolella kuin sitten yksityisasiakaspuolella. Ja me ollaan hyvin, hyvin niin kuin tavallaan herkän, herkän, sekä kodin rakentamisen että, että visuaalisen rakentamisen kanssa jatkuvasti tekemisissä, niin, öö, meidän näkökulma tähän metsä, metsäasiaan on oikeastaan sellainen, että tässä on kuultu monenlaisia kommentteja niin kuin metsähoidosta ja sitten, sitten puolesta ja vastaan, onko se metsäteollisuuden näkökulmasta tai, tai, tai metsäomaisuuden näkökulmasta niin kuin hyvä asia, mutta sitten taas se potentiaali, mikä piilee siinä kaupallisessa näkökulmassa, niin näin tuotekehittäjän näkökulmasta, niin mun mielestä se ei niin kuin, nouse pintaan näissä keskusteluissa, että... että me ollaan itse lähetty sille linjalle, että koska me tarjotaan niin kuin ikään kuin kohtuullisen arvokkaita sisä- ja ulkoverhouspintaratkaisuja asiakkaille, niin, niin tota me ikään kuin pikselöidään paneeli- ja lautapinta. Jos joku nyt ei tunne meidän firmaa, niin www.jukolaind.com voi käydä tutustumassa meidän tuotteisiin, mutta sen lisäksi, että me tuotetaan niin kuin visuaalisia tuotteita asiakkaille ja räätälöityjä, räätälöityjä arkkitehtikohteita, niin, niin tota me ollaan nostettu viime vuonna pöydälle sellainen vaihtoehto, että meiltä saa raaka pohja, joka on avohakkaamaton. Ja, ja tämä on niin kuin siinä mielessä erikoinen homma, että kun, kun mä yritysjohtajana linjasin meidän, meidän kestävän kehityksen linjauksia, että ne ei ole vaan liirumlaarumeita meidän nettisivuilla, niin mä tulin siihen tulokseen, että nykyiset standardit ja, ja nämä PFCS ja FSC, niin ne ei, ne ei niin kuin pysty vastaamaan meille sitä, että jos me tuotetaan jollekin ympäristötietoiselle asiakkaalle joku seinäpinta, ja se kysyy meiltä, että onko siinä käytetty avohakattua puuta, niin me ei itse asiassa pystytä tuottaa sitä tavaraa sille asiakkaalle. Ja tämä johti siihen, että me lanseerattiin vuosi sitten oma, oma tämmöinen tuoteryhmä, jossa me itse asiassa itse dokumentoidaan tämä tuotepolku sieltä kannolta sinne, sinne tota lopputuotteeseen, sinne seinään asti, niin että me voidaan myydä tämä tuote asiakkaalle, esimerkiksi jatkuvan kasvatuksen menetelmällä tuotetusta tukista saattuna, kuivattuna ja jatkoelostettuna paneeliseinänä, joka on avohakkaamaton. Se löytyy meidän tuoteryhmissä, mutta tämä on tosi raskas ja vaikea polku. Ja mä niin, kuin, niin kuin metsäteollisuuden jatkojalostajana nostaisin niin kuin kaksi näkökulmaa tähän, tähän keskusteluun, että, että A, niin kuin, niin kuin tämän tuotepolun organisointi samalla tavalla kuin elintarviketeollisuus tekee niin, kuin, niin kuin kanssa, niin siellä piilee niin kuin, niin kuin satojen miljoonien bisnes. Ja jos ajatellaan niin globaalia markkinaa, esimerkiksi niin kuin Japanin vientiä ja, ja Keski-Euroopan vientiä niin saha- ja höylätavarateollisuudessa, niin ihan perustuotteilla jo se, että se olisi niin kuin brändätty avohakkaamattomaksi. Mitä nyt jatkuvan kasvatuksen tai jatkuvan metsäpeitteen tuote niin kuin hyvin helposti sillä, sillä raaka-aineketjuttamisella pystyy tekemään. Niin, niin sen, sen brändääminen on, on itsessään niin miljoona-bisnes. Ja nyt sitten jos ajatellaan vielä pitemmälle pilvilinnoja, niin se, että täällä puhutaan paljon selluteollisuuden ja puhutaan paljon massateollisuuden painoarvosta siitä, että tämä keskustelu, mistä puhutaan tässä jatkuvassa kasvatuksessa, ravaarantaa selluteollisuuden hinnan, niin entä jos meillä olisi markkinoilla avohakkaamaton paperituote? Niin Japani ja kansainvälisillä markkinoilla globaali trendi on kuitenkin kestävän kehityksen linjaus ja siihen liittyvä ilmasto ilmastopolitiikka, niin niin puhutaan sen mittakaavan kaavan asioista, että esimerkiksi niin kuin puhutaan Stora ja, ja näistä isoista, kolmesta isosta toimijasta, niin heidän kannattaisi mun mielestä, niin kuin, mä puhun niin kuin nyt tuotekehittäjän näkökulmasta, mä oon 19 vuotta tehnyt tuotekehitystä niin kuin kautta teollisuuden linjan, ja, ja, ja kun tulee niin kuin ulkopuolelta kattoon tätä metsäkeskustelua, niin se näyttää kovin niin kuin juuttuneen siihen tavallaan, että onko tämä se niin kuin hyvä menetelmä vai ei, mutta se, että mitä se mahdollistaisi niin globaalilla markkinoilla, niin kuin esimerkiksi sellu- ja paperiteollisuuden näkökulmasta, niin se on tosi iso juttu, mutta varmasti niin se on vielä pitkällä tulevaisuudessa, mutta jo tällä hetkellä niin niin tämä meidän tuote visuaalisina puupintoina, niin esimerkiksi Fatserin tehtaalle ja muualle, kun me myydään tuotteita, niin, niin tota, meillä on parasta aikaa tuossa Merilammin toimistolla keskuskadulla asennukset käynnissä ja sinne myydään avohakkaamaton seinä. Et Se on niin esimerkki siitä, että siellä on ehkä perhokalastajia ja johtoryhmässä, jotka on tehnyt päätöksen, että he haluaa tällaisen pinnan. Se on vain pieni jäävuori huippu siitä, mitä se kaupallinen potentiaali sillä tuotteella on, jos se jalostusketju ja se metsän korjuu yhdistetään siihen sertifikoitusti siihen lopputuotteeseen. Tällä hetkellä me tekemään se itse, koska markkinoilla ei ole olemassa sellaista sertifikaattia, eikä sellaista organisaatioa niin portaattaa sitä systeemistä, että se menee sinne ihan, ihan lopputuotteeseen asti. Mutta tämä on vaan niin tuottajapuolen näkökulma, että mä katson tätä tavallaan niin kuin ehkä jalostajana niin kuin, niin kuin, sivusta, mutta, mutta en, en siinä mielessä ole niin kuin kiinnittäisi omassa. Kiitoksia.